Ai moi! Mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut nauttimassa stressilääkettä. Kaikilla meistä on joku elokuva, joka on jäänyt lapsuudesta mieleen. Tää elokuva jaksaa viihdyttää kerta toisensa jälkeen ja sitä saatetaan siterata lähipiirin kesken vielä vuosia myöhemmin. Mulle yksi tällainen elokuva on Spede-tuotanto Pikkupojat. Elokuva pohjautuu komediasarja Spede Showssa nähtyihin hahmoihin, vähän samaan tapaan kuin Wayne's World ja muut Saturday Night Liven spin-offit. Aivan kuin TV-ohjelmassa, myös Valkokankaalla näitä pikkuvanhoja pikkupoikia esittää koomikko Vesa-Matti Loiri, Spede Pasanen ja Simo Salminen. Pojat ovat viettämässä kesää mökillä vanhempiensa kanssa. Veskun esittämä 6-vuotias Make on veljessarjan johtaja. Hän menettää jatkuvasti hermonsa pikkuveliinsä, jopa niin pahasti, että murtautuu isänsä viinakaapille nauttimaan stressilääkettä, aivan kuin isänsä aina riideltyään poikien äidin kanssa. Ja nyt sinä et ota enää ikinä tätä stressilääkettä. No en otakaan, siis se on aivan karmeen makusta, sitä paitsi siitä tulee aivan dorka fiilis. Spede esittää keskimmäistä veljää Kakea. Hän yrittää koko ajan ylittää isoveljensä saavutuksia, olivat ne miten vähäpätöisiä tahansa. Kun Make ylpeilee äidille, että hänellä heiluu hammas, mustasukkainen Kake ryntää työkaluvajaan irrottaakseen omat hampaansa tongeilla. Simon esittämä nuorimmainen Väke joutuu aina isompien sorsittavaksi. Isoveljet usuttavat häntä jopa hengenvaarallisiin tilanteisiin. Väke jää milloin puiden väliin puristuksiin koloroituaan polkupyörällä, milloin hänet pistetään sikolättiin syömään eläinten ruokaa. Pojat nahistelevat jatkuvasti keskenään, mutta puhaltavat myös tarvittaessa yhteen hiileen, etenkin kun on mahdollista aiheuttaa konflikteja naapurustossa. Pojilla on jopa oma yhteinen kielensä, kun he ovat kaikki samaa mieltä. Joku sanoo vaikka, että onpa täällä kylmä, niin muut komppaavat kuorossa, että niin onkin. Veljeksistä vähiten nähdään Kakea, koska Spede esittää myös perheen isää. Hugo Rögstrand on todellinen työnarkomaani, joka ei ole kovin läsnä perheen arjessa, ja silloin kun hän on, fyysiset rangaistukset ovat ilmeisesti arkipäivää. Lapset kuitenkin syövät hänen kädestään ja tekevät kaikkeensa todistaakseen tälle miehisyytensä. Perheen äidillä onkin paljon kestämistä, kun lapsille opetetaan toksista maskuliinisuutta ja hyvätkin neuvot tulkitaan aina päin honkia. Perheen äitiä esittää Hannele Lauri. Äidillä on jatkuvasti pinna kireällä, kun pojat riehuvat ja aviomies dissaa silloin, kun edes sattuu olemaan paikalla. Leffa ehtii kulua hyvät puoli tuntia ennen kuin äidin oikea nimi paljastetaan yleisölle. Eikä siihen viitata enää ollenkaan sen jälkeen siinä, missä Hugon nimeä toistaa jatkuvasti. Eipä äidille muutakaan tausta anneta, ei edes ammattia. No, nimi on hyvin perisuomalainen Valma Rögstrand Ylä-Liimanen. Siis minkä takia tämä oletettu tyttönimi tulee vasta aviomiehen nimen jälkeen? Tämä on varmaan taas niitä Spede Pasasen ja Ere Kokkosen aivoituksia. Näiden äijien olisi ehdottomasti pitänyt päästä nimeämään Bond-tyttöjä. Laurin hahmo esitellään alkuteksteissä nimellä Looginen nainen, mikä on tietysti toinen viittaus suosittuihin Spede Shown sketseihin. Silti se tuntuu jotenkin ongelmalliselta. Valtaosa isän ja äidin välisistä dialogista perustuukin juuri väittelyyn, aivan kuin alkuperäisissä sketseissä. Pariskunta väittelee esimerkiksi tuntemattoman sotilaan loppuratkaisusta, kun Valma kritisoi Väinölinnaa mielikuvituksen puutteesta antaessaan Suomen hävitä sodan. Toisessa kohtauksessa hän pyytää aviomiestään kiristämään maata viistävän pyykkinarun kuntoon. Hugo kuitenkin väittää, ettei voi estää narua roikkumasta painovoiman takia. Yleensä näissä logiikkasketseissä pyritään irvailemaan naiselle, mutta tässä selvästikin mies on hakoteilla. Totta kai sen narun voisi ihan helposti kiristää kuntoon. Hetkinen, voiko tosiaan olla niin, että Speden maailmassa nainenkin voi olla oikeassa? Tämä riita on tyhmä, mutta nerokkaalla tavalla. Kuka keksii sketsin pyykkinarusta? Kömpelön konflikti syntyy, kun Hugo tuo puolisolleen uudet kengät, jotka sattuvat olemaan väärää kokoa. Suutuspäissään Hugo päätyy soittamaan kenkäkauppaan haukkuakseen nämä pystyyn. Hän kuitenkin erehtyy itse soittamaan ruokakauppaan. Lihatiskiltä yritetään sanoa, että kyseessä on väärä numero. Hugo on aluksi tyytyväinen luullessaan kauppiaan viittaavan kengän numeroon, eikä ymmärrä väärinkäsitystä, vaikka tämä selvästi luettelee puhelinnumeron 294 4093. Tämä koko vitsi on vähän väkisin väännetty. On kuitenkin pakko nauttia Speden ja Hannele Laurin välisestä kemiasta. He voisivat vetää näitä sketsejä vaikka unissaan.
Sama pätee myös muihin pääasiallisiin näyttelijöihin. Tämä on selvästi Spedeversumin kultakautta ja yhteispeli näyttelijöiden välillä on saumatonta. Erityisesti on pantava merkille Hannele Lauri. Totta kai hän on ensimmäisiä naisnäyttelijöitä, jotka tulee mieleen Spede-tuotantoja muistellessa. Mutta silti ei tule aina annettua kunnolla arvoa sille, miten täydellinen vastanäyttelijä hän oli Spedelle ja Veskulle. Hänessä on särmää, pistää pojille luun kurkkuun, mutta hän osaa olla myös viaton tai flirttaileva. Pikkupojissa hänen on hypittävä sarkastisesta piikittelystä paniikkiin ja siitä puhtaaseen vihaan. Skaala on todella laaja ja tyhmätkin jutut vedetään täysillä. Elokuva pyörii pitkälti Veskun, Simon ja Hannelen hahmojen ympärillä, mutta monet Uunoistakin tutut kasvot vilahtavat sivurooleissa. Viihdyttävimmästä cameo-roolista vastaa Satu Silvo, joka nähdään Hugon sihteerinä. Pojat suututtavat äitinsä niin perinpohjaisesti, että luulevat tämän tulleen oikeasti hulluksi, joten huolestuneena he soittavat isille töihin. Sihteeri yrittää hienotunteisesti saada pomonsa puhelimeen, mutta kun tämä ei suostu, sihteeri pistää tälle jauhot suuhun ja pamauttaa, että kuulkaas, teidän vaimo on tullut hulluksi. Niin sieltä ilmoitettiin. Se on aivan täyshullu, ihan semmonen paukapää. Heikki Kinnunen toimii tarinan kertojana. Hän istuu nojatuolissa tupakkatakki päällään kuin mikäkin iso kiho, vain konjakkilasi puuttuu. Hän selostaa mökkikuntien kiemuroita alkuun lempeästi, oikein satusetämäisen imelästi, kunnes naapuruston jännitteiden kasvaessa myös kertojan kärsivällisyys alkaa hiipua. Etenkin kun hän yrittää selittää tonttien ja kalastusoikeuksien puhelinlinjojen monimutkaista vyyhtiä, josta ei kuulemma pirukaan ota selvää. Tämä kuvio onkin yksi elokuvan keskeisiä dramaturgisia elementtejä. Pääjuoni keskittyy pikkupoikien yritykseen lietsoa eripuraa mökkinaapureiden välillä. Pienet anarkistit oikein kisavat siitä, kenen ansiosta eskaloituu enemmän riitoja oikeusjutuksi. Pojat ovat siis elokuvan pahikset. Elokuvan hauskimpia hetkiä koetaankin, kun Rögstrandien naapurit, upseeri Jäpälä ja keksijä Yskänen virittelevät salajuonia toistensa varalle. Kaikkea sotakoirista hajupommeihin. Keksijä Yskästä esittää Simo Salminen, joka saa nyt huomattavasti enemmän ruutuaikaa kuin vaikka Uunoissa, joissa hänen tehtävänsä on yleensä vain olla Uunon tai Härskin siipimies. Toki hän ajautuu pikkuveli väkenä siihen aina sorsitun nuorimmaisen rooliin, mutta keksijä Yskäsen roolissa hän pääsee kunnolla irtautumaan ja irrottelemaan. Myös Riitta Väisänen on poikkeuksellisen suuressa roolissa. Kun hän Uunoissa vilahtaa yleensä vain yhden kohtauksen cameo-roolissa, nyt hän esittää sekä Yskäsen vaimoa että tytärtä, vähän saman tapaan kuin Spede esittää isä Hugoa ja Kake-poikaa. Tytär vilahtaa vain yhdessä kohtauksessa, jossa hän yrittää osallistua Kaken, Maken ja Väken leikkeihin. Keskustelu johtaa yhteen elokuvan hulvattomimmista väärinkäsityksistä. Make tokaisee, että tytöt tekevät pojista vaan seksihulluja. No mitä se seksi on? No seksi on tietenkin sitä, että lehdessä on niin köyhiä naisia, ettei heillä ole edes varaa laittaa vaatteita päälle. Sanaharkan jälkeen Make kuolaa Väisästytön perään todella limaisesti. No joo, aina pojat kiusaavat ihastuksen kohteitaan, mutta silti periaatteessa tässä seksuaalisoidaan päiväkoti-ikäistä tyttöä todella räikeästi. Spede-elokuvien naiskuva on aina ollut kaikkea muuta kuin kunnioittava. Pikkupojissakin naiset ovat vain juoruilijoita, jotka haastavat riitaa miestensä kanssa. Eniten torailua kuullaan Rögstrandin parisuhteessa, mutta ykkösnyrkki on Väisäsen esittämä Yskäsen vaimo, joka on täysin alistanut miehensä. Mä en haluaisi glorifioida toksista parisuhdetta, mutta Väisäsen tähtihetki on, kun mies kieltäytyy kantamasta enempää vettä kasvimaalle. Väisänen toteaa, että kyllä kannat. Mies suostuu vastahakoisesti sanomalla, että no okei, yhdet ämpärilliset vielä, mutta sitten en kyllä kanna. Silloin Väisäsellä menee hermot ja hän karjaisee, kyllä kannat! Myöhemmin keksijä Yskänen paljastaa kenties ensimmäisen toimivan keksintönsä, surflaudan ja moottoriveneen yhdistelmän. Ajoneuvo on varmasti tosielämässä kaiken maailman keksintöjen kehitelleen Pasasen tekosia. Vaikuttava prototyyppi viedään koeailulle, mutta jostain syystä Hugo ottaa surflaudalle seurakseen Yskäsen vaimon. Tässä taidetaan viitata kulissien takaiseen sutinaan Väisäsen ja Speden välillä, mutta silti tarinan kannalta on pikkasen erikoista, että otetaan naapurivaimo mukaan oman puolison sijaan. On se härski, tai siis Hugo Rögstrand. Vesku esittää Maken lisäksi keksijä Yskäsen kanssa torailevaa upseeri Jäpälää. Jäpälä on Suomen armeijan upseeri henkeen ja vereen. Hänen perheensä koko arki sujuu tiukan ohjesäännön mukaan. On ihaltava, miten kaikki näyttelijät osaavat eläytyä kaksoisrooleihinsa,
mutta Vesku on ylivoimaisesti kovimmassa vedossa. Tämä leffa on täysin Veskun showta. Hänen hahmonsa dominoivat joka kohtausta. Uno-elokuvissa on joskus vaikea sanoa, että kuinka tarkkaan ne on käsikirjoitettu ja mikä osa on improvisaatiota. Pikkupojissa Vesku tuo kuitenkin joka kohtaukseen uskomattoman paljon fyysistä komiikkaa ja nyansseja, joita ei ole voitu millään kirjoittaa käsikirjoituksen sivuille. Yhdessä kohtauksessa hän selvästi liukastuu ihan oikeasti, mutta se ei vaan tilanteen täydellisesti. Tuloksena on yksi mun suosikkivitseistä. Yskänen, sanot helppoa se Jepälä sieltä huutaa, mutta astu pikkusen lähemmäksi, jos sussa on miestä. Ja se katsotaan, että onko... Perkele! Uno-fanit varmasti bongaa, että pääasiallinen tapahtumapaikka on sama mökki, joka vilahtaa myös elokuvassa Uno Turhapuro muuttaa maalle. Ja kas kun sattui, molemmat elokuvat on julkaistu samana vuonna. Kyseessä on varmasti Speden oma mökki ja varmasti on kuvattu kahta leffaa samaan aikaan. Tuotantoarvoissa on kuitenkin selkeä ero. Vaikka Pikkupojat alkaa Kinnusen monologilla, jossa hän anoo teatterikävijöiltä lahjoituksia elokuvataiteelle, elokuva tuntuu TV-produktiolta. Räikein merkki tästä on kuvasuhde. Kuvaputkitelkkareihin sopiva 4:3. Elokuvan toinen kantava juoni pyörii isä ja äiti Rögstrondin välillä. Hugo on työnarkomaani bisnesmies, joka karkkaa lomapäivinäkin toimistolle, joten Valma kehittelee juonen pakottaakseen miehensä rentoutumaan kesämökillä. Hän pyytää Yskästä rakentamaan pojille terroristilelun, joka mukamas räjäyttää taloja. Hän vie valmiin lelun näytille Hugon toimistolle ja pyytää tätä leikillä testaamaan asetta. Kun Hugo ampuu lelulla ikkunasta, naapuritontilla sijaitseva kerrostalo romahtaa välittömästi. Vaikuttaa siltä, että keksijä Yskänen on jälleen epäonnistunut kehittämällä aivan oikean joukkotuhoaseen. Valma toteaa, että ainoa tapa Hugolle välttyä syytteeltä on piiloutua kesämökille loppuloman ajaksi. Kuulostaa aika kaukaa haetulta, eiks vaan? No hähmäisemmäksi jutun tekee se, että ilmeisesti Valma ajoitti tämän testin samaan aikaan, kun naapuritaloa oltiin purkamassa jo muutenkin. Mutta yhtäkkiä leikkaamme työmaalle, jossa raksamies puolustelee pomolleen, ettei ollut edes vielä virittänyt räjähteitä. Eli toimiko se terroristilelu oikeasti vai ei? Miten tää on näin monitulkintaista? Tää on Spede-leffa eikä mikään Inception. Joka tapauksessa elokuva saa onnellisen lopun, kun pojat auttavat naapureita sopimaan riitansa ja isikin tajuaa jäädä kunnolla kesälomalle. Tämä elokuva ei ole mikään suurklassikko, joten mä olen helposti vähän puolustuskannalla puhuessani siitä. Kuulostaa ehkä ruohonkorsiin tarttumiselta, kun mä erikseen totean, että tässä elokuvassa ylipäänsä on juoni. Mutta jos miettii joitain Uno-leffoja tai muita Spede-tuotantoja, niin Pikkupojatkin olisi helposti voinut jäädä vain sarjaksi irtonaisia sketsejä. Pikkupojat on kenties nopeasti kyhätty TV-leffa, mutta se on itse asiassa melko poikkeuksellinen suomalainen elokuva. Se ei ole rakkaushömppää lähiössä, talvisodan aikaan sijoittuva draama tai puhtoinen lastenelokuva, vaikka perheidylli onkin yksi elokuvan keskeisistä teemoista. Yleensä suomalaisissa elokuvissa mennään mökille vain ryyppäämään ja tai panemaan, mutta Pikkupojat tarkastelee suomalaista perheidylliä ja mökkeilyä kulttuuri-ilmiönä. Ja kaikki tehdään ilkikurinen pilke silmäkulmassa. Nykypäivän viihdeteollisuus perustuu vahvemmin ja vahvemmin digitaalisiin ratkaisuihin. Nyt ensi-illatkin järjestetään striimauspalveluissa. Se on toki ymmärrettävää pandemian aikana, mutta mä edelleen liputan teattereille, joissa elokuvat pääsevät paremmin oikeuksiinsa. Mä olen käynyt vuosien varrella katsomassa useita elokuvia, jotka mä oon alun perin nähnyt kotisohvalta käsin ja löytänyt niistä paljon uutta. Kotona löysäillessä osa elokuvan taajasta vaan katoaa. Digitaalisuuden toinen negatiivinen lieveilmiö on se, että auttamatta osa elokuvista vaan yksinkertaisesti häviää. DVD-aikaan painettiin levyä ties mistä leffoista, mutta harva vanhempi Suomi-filmi kulkeutuu striimauspalveluihin tai Blu-rayksi kaupan hyllylle. On korkea aika saada Uunoista ja muista Spede-tuotannoista HD-restauroinnit. Oho, mähän kuulostan ihan niin kuin Heikki Kinnuselta tässä leffassa. Ja se jos mikä stressaa, joten... Anna olla tasaraha. Jos sun muijas kieltää sua juomasta. Niin juo. Hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti myös tykkäät tästä videosta ja tilaat mun YouTube-kanavan. Lisää popkulttuuria löytyy osoitteesta hurraakerkko.com.